mikä oikeastaan puhuu kommunismia vastaan. Se on niin selvää ja järjellistä, kenelle vain, ethän sinä kuulu riistäjiin, sen ymmärrät kyllä, se on sinua varten, perehdy siis siihen. Se on tyhmää, sanovat tyhmät, se on likaista likaisin silmin, mutta lika ja tyhmyys väistyvät sen tieltä, se on rikos, riistäjä väittää. Tiedämme silti, se on rikosten loppu. Ei hulluutta suinkaan, vaan se on hulluuden loppu. Ei kaaosta myöskään, vaan järjestystä. Niin yksinkertaistaa ja kaikkein vaikeinta.